käsijarrun rullille, sen ei pyörikö sen ajalta, että pääsee yli tuosta. Sen jälkeen kun auto on saatu siihen rullille, jarru pois ja pannaan vaihe päälle ykkösellä ja pyöritellään niin kauan, että se auton ratti on suorassa, että se pysyy siinä suorassa. Sitten kytkin pohjaa, sammutetaan auto. Sitten on se tärkeä vaihe, eli auton kiinnittäminen. Eli tärkeä homma on saada veittävä akseli sillä ristiin kirittyä. Että jos se sattuu sutimaan, että se lähde irtoa siitä penkistä sen. Ja nyt kun lähdetään kalibroimaan tietoa tuonne ohjaanlaitteelle, eli auto käymään, se vaihe päälle, lähdetään ykkösellä liikkeelle, 1, 2, 3, 4 tässä tapauksessa, kun me ollaan valittu tuonne se 4. Sitten katsotaan, tässä tapauksessa nyt pystytään tietokoneohjelmalla katsomaan se, testeriltä voitaisiin katsoa. Katsotaan se 4000 kierrosta, kun se näyttää täällä testeri. Ja sitten painetaan punaista, kuitataan se. Sitten se on siirtynyt tuonne koneelle. normaalisti. Ykkönen päälle. Kakkonen. Kolmonen. Nelonen. Katsotaan tuolta kierroksia. On 2 tonnissa. Sen jälkeen painetaan nappia. Punaista nappia. Nyt voidaan lähteä kiihdyttämään. Painetaan kaasu kerralla pohjaan.
otetaan tuolta tuo eskortti tässä tapauksessa auki. Näin. Nyt meillä on ne tieto täällä olemassa. Ja nyt jos meillä olisi aivan tyhjä tämmönen moottoriohjaus boksi. Täällä on settings ensimmäisenä, missä on basic settings, multimap settings, trigger setup. Eli avataanpa vaikka basic settings, mitä täällä kysytään. No, täällä on esimerkiksi control moodi, että kierrosten lisäksi mitä me luetaan. Täällä on TPS, eli kaasuläppä, 0 ja 1 on mappi. Eli täällä on valittu nyt, että täällä on kaasuläppäohjaus. Ja 30 kierroksen minuutissa se laskee niitä sen välein koko ajan. Katsotaan seuraava. Tää parametreja pitää syöttää. Tänne nyt otetaanpa vaikka trigger setupia. Niin täällä nyt on kuinka monta sylinteriä voidaan valita. Täällä nyt on valittu trigger moodiksi 36, 1, 36, 2. Ja täällä on tämä itse ohjelmisto antaa sulle vaihtoehtoja. Täällä on laitettu valmiiksi esimerkiksi Mitsubisit, Saabit, Jenkit, Heijakajat, Veteet, Nissanit, kaikennäköistä löytyy. Tämä nyt on Vortissa 361, 61 on Pemari. Eli tämä tarkoittaa niitä hampaiden määriä, puuttuu sitten 1 tai 2. Mihin autoon vaan, jos vaan digitaaliset ja analogiset lähöt riittää. Tänä päivänä kun alkaa olla tässä on digitaalisia lähtöjä 8, kun on sekventaaliset suuttimet ja sekventaalinen sytytys, niin täytyy olla 8. Vanhemmissa ei välttämättä ole 4. Niin pystyy sitten käyttämään vaikka 6 lähtöä, niin voit ottaa joka puolelle lähön ja sitten kaksoiskipinä puolelle, mutta et voi käyttää niin suoristettu puolelle välttämättä. Mut sitten bensa, fuel, base mappi, eli peruskartoitus, mitä tää lukee koko ajan tää laitos. Otetaanpa vähän, että näkyy koko paketti tuolta. Tällä viisiin, näin. Elikkä nämä on nyt, täällä on 450, 600, 900, 300 välein näkyy olevan aika lailla tämä 9,5 tonnia asti. Ja täällä yläpalakki on kaasuläppä, volttiarvot 0-3-5 volttia paukahtaa tuonne perille asti. Ja nythän me ollaan täällä tässä kohdassa, kun meillä on läppäkään, niin ei ole yhtään jännitettä, me ollaan tässä. Jos auto olisi käynnissä, niin tää punainen rinkula mikä tässä on, niin tää olisi varmaan jossain tässä pörräys.